Avaimia ei on taskussa. Kyllä. Ei sentään virtalukos. Eikö se ole hyvä avaimenperä? Nyrjällä. Herra Nyrjä. Bassotalli. Ville 5V. Mitä ton Nyrjäukkelin kehittely? Mun mielestä Nyrjäukkelin tarina on semmonen... Voisiko se olla Aleksi Isotryykäri? Piirtänyt sen joskus, tai Nossami, jompis kumpis. Ja se tuli jostain nyrjähtäneestä, joku nyrjähdys tai joku tämmönen näin. Siitä lähti liikenteeseen ja sitten tuli joku piirsi niistä nyrjäukkelin. Ja sit siitä tehtiin se nyrjäalligaattori, tai mikä se oli, mikä vittu siellä lentelee. Mikä siellä muuten on? Ei se laukku vaan kaatu. Ja sitten se... Kun meillä oli semmoinen kielto siellä Bassett of Finlandissa, ettei siellä saa niinku K18 materiaalia laittaa, niin sitten ne jengi keksi, että hei, laitetaan nyrjäukkeli, että siinä on kikkeli. Sitten me oltiin silleen, että tämä nyt ei kuulu niinku mitenkään tähän asiayhteyteen, koska se on bassofoorumi, niin piirretty hahmo, jolla on nyrjähtänyt meisseli, niin se ei kuulu niinku siihen. Me ruvettiin sitten estämään sitä kuvaa. No siitähän ne sitten niinku hertsas koko porukka. Ne rupes sitten jakamaan sitä kaikin mahdollisin keinoin. Sitten me lykättiin vähän banneja, kun siellä oli spämmiä, niin sitten se prosessi teki siitä niin kuin heittomerkissä elävän legendan. Sitten kun ei saanut enää julkaistua suoraan sitä kuvaa, koska itse asiassa se muistaakseni on Facebookin yhteisönormien vastainen, niin sitä ei saa julkaista siellä, niin sitten rupes tekee niinku T-paitoja ja kaikennäköisiä muita, missä ne koittaa piilottaa sitä nyrjää, että ne saisi julkaistua sen Bassett of Finlandissa. Ja sitten se on jotenkin hauska juttu. Siinä minä olet noin ahdas mielessä. Kielletään joku asia, se on pakko tehdä. Siis joo. Se on just se, en mä tiedä ahdasmielisyys, mutta se on just se, kun joku on kiellettyä, niin sitä on pakko tehdä. Mä luulen, että siinä on joku semmonen asia takana. Nyt ruvetaan puhumaan niinku psykologisia asioita. Toinen juttu on tää uretaani. Mäkin kysyin esimerkiksi Harri Helmannilta, joka on Audio Helman, joka on valpinen maahantuoja. Mikä tulee ensimmäisen mieleen, kun sä kuulet mun nimen tai sä tiedät, että Ville Santikko, mikä tulee ensimmäisen mieleen? Niin sekin sanoi uretaani. Ja mä sanoin silleen, että eikö ookin mahtava mainos, että niinku kaikki, jopa maahantuojatkin, niin tunnistaa nimen. Mä en näe sitä, että se olisi niinku mitenkään negatiivinen asia, koska kaikki hyvä ja huono mainos on mainosta. Ja se, että jos esimerkiksi sanotaan, jos nyt sanotaan salakuvaus, niin kaikki tietää Axel Smithin. Tai tämmönen näin, niin siitä tulee niinku semmonen... Mut se, että onko se sitten se uretaan just se, missä haluat, että sut muistetaan. Ei välttämättä mikään maailman hyvä, paras juttu, mut ne heitterit on tehnyt siitä sen... Nostanut sen niin suureksi asiaksi. Ja itse asiassa mun mielestä se koko tarina lähti siitä, kun mä kiinnitin ne akut volleen uretaanilla. Ja se oli satiirivideo. Et ilmeisesti sitä niinku... Jengi ei ymmärtänyt sen sisältöä. Et se on satiiri, eli se on niinku vakavilla asioilla tehtyä viihdettä. Se on samanlainen kuin esimerkiksi Noin viikon uutiset haukkuu politiikkaa ja haukkuu sitä ja tätä. Niin se profiilikuva siinä oli, että no miten meni noin niinku omasta mielestä. Ja sitten meikäläisen naama siinä. Ja sitten mä oikein väännän naamaa ja Ville 5V vinkkiä, vähän ruiskitaan vettä ja oikein niinku koitan ylinäytellä sen. Ja sitten... Hirvittävä, niin kuin, ei se suosio, mutta siis semmoinen keskustelu. Ja sehän nousi aivan järkyttäviin sfääreihin. Se koko juttu, ja se on vieläkin. Että aina kun joku sanoo uretaan, niin jätkättäkää mua siihen. Niin mä käyn ymmärrystä, koska mä itse ollut 12, mä tiedän, miten piukassa uretaani on. Mm-hmm. Mun mielestä se oli helvetin hyvä idea kiinnittää akut uretaaniin. Mm-hmm.
Itse asiassa mulla on ollut semmosia, jotka on laittanut Facebookissa viestiä, että he on ajanut autonsa katon kautta ympäri ja ainoa hifi-laitteisto, mikä on pysynyt kiinni, on se uretaaniakku. Se on loppuviimeksi niin kova liimausaine. Niin. Mut mä en niinku... En ymmärrä. Eihän se ehkä ole kaikista, tiiäks, siistein tapa. Ei missään nimessä. Mut se on toimiva. Jep. Ja sitten siinä on sekin, että jos esimerkiksi tehdään ponttooneita, niin et tarvitsisi laiturin alle laittaa ponttooni, niin kaikista halvin ponttoori ostaa joku öljytynnyri. Täyttää uretaania. Niin. Siinä on metallia ja siinä on uretaania, ja se menee 100% veden alle. Ja sitten kestää 10, 20, 30 vuotta siellä veden alla. Ja sitten uretaani syövyttää auto lahoa päältä pois. Se on niinku... Mä jotenkin en hiffaa sitä. Mut mulla on semmoinen mielikuva, että se on sama asia, että kun esimerkiksi kotelokiinnitys, niin kaikki ajattelee sitä, että kun sä ajat 3 kertaa katon kautta ympäri, ja, niin sä kuolet varmasti, kun se laatikko lähteekö NATO-ohjus sieltä. Mut mun ensisijainen tarkoitus on olla liikenteessä ajamatta kolaria. Niin. Voisiko joku ajatella silleen, että mulla on ollut kortti nytten 12 vuotta. Mä en oo saanut yhtään parkkisakkoa, en yhtään ylinopeussakkoa. Mä kerran ajoin ojaan. Joskus, ei se montaa kuukautta ollut korttiin, niin ajoin ojaan. Ope kerrasta. Niin tarkoitus ei oo ajaa kolaria. Niin minkä takia kaikki pitää vetää niin överiksi? Aasin siltä. No, en tiedä. Nykypäivänä se on se, että jos tekee jotain, niin kyllä sosiaalinen media kertoo, sit menikö se oikein vai väärin. Mm. Sama kuin mun kotelot. Miks se pitää tehdä noin järjesti? Sä tuhlaat vaan rahastossa. No vittu, onko teidän rahanne? Niin. Vähän sama kuin mä silloin joskus kännipäissäni rikoin rapuikkunat, niin sit tultiin heti, että vittu, sinähän maksat noi ikkunat, teet meidän veroa. Ja mä sanoin, vittu, onko teidän rahat? Mm. Ikkunat on maksettu aikakausia sitten. Kukas se tuolla on? Siis niinku... Niin. Onko teidän rahoja? Ei. Minä maksan ihan samalla tavalla veroa niin kuin te toisetkin. Mm. Kaikki, vaikka olisi Kelan tuilla tai tälleen toimeentulotuilla, niin sillekin vaan maksaa veroa. Mikään ei ole tässä maassa verotonta.